Pohjoisen Lapin arktiset luonnonolosuhteet ovat haasteellisia tarhamehiläisten elinolojen kannalta. Arktinen mehiläistalous-hankkeessa on kehitetty lämmityslaitteistoa mehiläispesiin. Toimiva lämmitysjärjestelmä, jolla pesän lämpötila saataisiin pidettyä tasaisena alkukesän vaihtelevien sääolojen aikaan, toisi mehiläisille vakaammat elinolosuhteet. Tutkimusvuosien aikana lämmityslaitteista on kokeiltu monia eri versioita. Viimeisimpänä kokeilussa on ollut pesän alta lämmitettävä malli, jonka sähkövirta on tuotettu aurinkoenergialla. Tällä tavoin toimiva järjestelmä ei sido tarhapaikkaa kiinteiden sähköyhteyksien läheisyyteen. Hunajan tuotantoa on tarkkailtu pesän alle asetettavien vaakojen avulla. Pesien sisälle asennetuilla antureilla on seurattu lämpö- ja kosteusolosuhteita. Laitteiston toimintoja on ohjattu ja seurattu etäyhteyden välityksellä käytettävällä ohjelmistolla. Mehiläisten lentoaktiivisuutta on kuvattu pesien edestä kameroiden avulla. Lämmityksen on havaittu pitävän mehiläisten elinolot suotuisempana. Tarhamehiläisillä on suuri merkitys puutarha- ja luonnonkasvien pölyttäjinä. Arktinen mehiläistalous-hankkeessa on seurattu tarhamehiläisten läheisyyden vaikutusta mustikan ja karpalon pölytyksen onnistumiseen. Tätä on seurattu koealojen avulla, joista kesän aikana on laskettu marjojen kukat, raakileet ja kypsät marjat. Tutkimusmateriaalista on saatu karpalon ja mustikan pölyntymis- ja marjomistuloksia. Tutkimuksissa on todettu, että mustikan pölyntyminen on onnistunut paremmin kuin sellaisilla alueilla, joilla mehiläisiä ei ole. Mehiläisille kiireisen ja lyhyen kasvukauden jälkeen tarhauksesta saadaan lopputuotteena hunajaa. Hunajaa voidaan tuottaa myös tietystä kasvilajista tai alueelta. Arktinen mehiläistaloushankkeessa hunajaa kokeiltiin tuottaa karpalosuolta. Arktisissa luonnonoloissa hunajan tuottaminen on haastavaa, mutta mahdollista. Linkouksen valmistelu aloitetaan mehiläispesiltä. Pesistä valitaan kakut, jotka ovat täynnä vahakerroksella peitettyä hunajaa. Ennen linkousta hunajakakkujen päältä poistetaan vahakerros. Hunaja irtoaa kakuista hyvin, kunhan linkoustilat ovat tarpeeksi lämpimät. Kuorinnan jälkeen kakut lingotaan. Hunajasta poistetaan epäpuhtaudet siivilöinnillä. Kun hunajaa saadaan tuotettua arktisissa oloissa, on se laadultaan ja maultaan ainutlaatuista.